Joo, morjesta. Meille Bronxissa jo vuosia ajan on toiminut kulmakivenä Carhartti, ja nyt katsotaan mitä meidän joka vuotinen kattaus sisältää. Aloitetaan big ticket itemeista, eli takeista. Talvisesonkiin meille yleensä tulee Active Jackettia. Kevät-kesäsesonkiin meille sitten taas tulee Detroit-takkia, joka on vähän ohuempaa ja kesälle sopivampaa. Ja sitten farkkua meille tulee joka sesonkiin Bagia, eli Londonia. Tulee aina myös vähän kapeampaa mallia. Tää tässä on Pontiacki, mutta meillä saattaa myös olla Neveliä. Ja sitten Carhartin klassikko, eli tuplapolvet. Ne on jo aivan loistavat housut, henkilökohtaiset Carhartin lempparit. Sitten joka sesonkiin meille tulee myös regular karkopänttiä. Tässä on tosi jämerä 100% puuvilla kangas. Jatketaan yläosista. Tätä sweat-sarjaa meille tulee crewneckillä sekä hooded sweatia. Näistä aina värivalikoimaa löytyy. American Scriptissä vähän sama homma, pikkasen eri materiaalit. Tulee aina crewneckia. Sitten hupparista voi tulla vetoketjulla tai ilman. Näistäkin värit vaihtelevia. Joka sesonkiin tulee myös Scripti T-paitaa, short sleeve pocket T-paitaa, American Script T-paitaa. Sitten näitä sesonkispesiaaleja, kuten vaikka nämä Single Rock Knit, taikka nämä Simple Pantit. T-paidoista yleensä koitetaan ottaa tästä vähän näyttävämpää printtiä. Huppareista vähän muuta kuin sitä skriptiä, löytyy Prode tai löytyy selkäprinttiä YMS. Sitten jos Carhartt jättää mallistonsa jotain näinkin kermasta, kuten tämän pelipaidan, onhan meidän pakko ottaa sitä tänne Tampereelle holleille. Mutta siinä pintapuolisesti tää Bronxin Carhartt-tarjoama. Tuu kattoo omat lempparit Aleksanterinкatu 26 tai www.bronx.fi. Nähdään spoteilla, fam.